Jypin viime kauden liigajoukkueeseen verrattuna tulevan kauden hurrikaaniryhmään on nimitetty vain kaksi uutta pelaajaa. Toinen heistä on nuori Markus Hännikäinen, joka kertoo seuraavaksi, miksi hän tuli Jyväskylään. Mahdollisuus kehittyä paremmaksi pelaajaksi, mikä on mun ykköstavoite. Ja täällä on siihen hyvät puitteet ja hyvät organisaatio. Ja tavoite on päästä totta kai mahdollisimman paljon pelaamaan ja vaan pelaamisen kautta sitä kehittyy. Et sitä kautta. Oliko muita vaihtoehtoja ja minkä takia nimenomaan Jyppi? Mikä niissä kehittymisjutuissa oli sellainen, että ajattelit, että nimenomaan Jypissä pääsee hyvin kehittymään? No oli joo muita vaihtoehtoja, mutta sitten lopullinen ratkaisu oli sitten kuitenkin tietyllä tapaa helppo, kun täällä juttelin valmennuksen ja seuraajohdon kanssa ja näin. Ja muutenkin kuullut täältä paljon hyvää ja tiedän, että täällä hoidetaan organisaatiossa, hoidetaan asiat hyvin ja täällä on muutenkin, niin kaikki on kunnossa, että varmaan ne oli ne päällimmäiset syyt sitten lopulta, minkä takia tänne halusin. Muutamaa ottelua lukuun ottamatta, jotka pelasit viime kaudella HPK:ssa, niin ura on tähän asti mennyt Kiekko-Vantaassa sekä sitten kasvattajaseura Jokereissa, junioreissa ja liigajoukkueessa. Nyt ensimmäistä kertaa sitten kaukana Kehä-Kolmosen ulkopuolella poissa sieltä kotoa, niin minkälaiset fiilikset on ollut olla Jyväskylässä tähän asti? No kyllä ihan huikeat fiilikset on ollut, että tosiaan sekin oli yksi. Mikä vaikutti siihen päätökseen on se, että oikeasti nyt halusi itsenäistyä, halusi päästä myös pois sieltä kotikulmilta. Että tuli tosi pitkä pätkä oltua tuossa samassa seurassa ja samalla paikkakunnalla ja nyt kaikki on uutta. Mutta tosi hyvin kyllä lähtenyt kesäkäyntiin ja treenit tässä. Et tosi tyytyväinen on ollut kyllä tähän asti. Mitä sanot Jyväskylästä paikkana? No se kiva paikka, että kesäkaupunki selkeästi. Että on ollut kyllä tosi kiva, on viihtynyt. No jos mietitään sinua pelaajana suurelle yleisölle, olet vielä aika tuntematon nimi, niin kerro vähän siitä, että minkälaisia ovat hyökkääjä Markus Hännikäisen vahvuudet. No vahvuudet löytyy varmaan semmoisesta asenteesta ja loppuasti taistelemisesta ja joka vaihossani kaikkensa antamisesta. Et siitä varmaan eniten ja sitten kiekottomasta pelistä, mutta kuitenkin. Ei se kiekollinenkaan peli huonoa, että sitä vaan pitää myös pystyä kehittämään, että se on iso kehityskohta itselle. No Jypissä on muitakin vähän samanlaisessa tilanteessa olevia pelaajia kuin sinä, nuoria kavereita, jotka ovat osoittaneet sen, että liigatasolla pystyy pelaamaan, mutta on mahdollisuus ottaa vielä niitä askeleita ylöspäin selkeästi. Mikä olisi sinulle henkilökohtaisesti alkavalla kaudella sellainen selkeä kehitysaskel ja juttu ylöspäin pelillisesti, mitä haluaisit saavuttaa ja nähdä? No pelillisesti varmaan, mä mietin omaa harjoitteluun, niin laukaukseen pitää keskittyä, että kyllä mä haluan tulosta tehdä, että se on ihan selvä homma, että kyllä se on semmoinen yksittäisistä asioista semmoinen iso homma, mutta yleisesti niin just se, että siihen kiekolliseen peliin, kun saa yhden stepin lisää omaan peliin, niin mä uskon, että siitä tulee hyvä. Tietenkään se ei omaan tekemiseen millään lailla varmasti vaikuta, mutta minkälainen fiilis sulla on siitä asiasta, että uusia pelaajia Jyppiin ei nyt toistaiseksi ihan hirveästi ole sainattu ja sinä olet nyt sitten ikään kuin siinä mielessä vähän suurennuslasin alla, että kun olet uusi nimi joukkueessa. Niin, no totta kai aina uudet pelaajat on suurennuslasin alla, se on ihan selvä juttu ja nyt kun ei ole tullut, niin varmaan enemmän, mutta toisaalta ei se tosiaan omaa tekemiseen hirveästi vaikuta oikeastaan enemmänkin positiivisesti, että se on vaan hyvä asia.